presidentin vaalitentti. Tervetuloa seuraamaan Radio Dayn presidentinvaalitenttiä. Minä olen Kai Kortalainen ja olen kutsunut studioon yrittäjäliikemiehen, televisioesiintyjän, poliitikon, purjehtijan ja tubettajan kaikki yhdessä ja samassa persoonassa. Tervetuloa presidenttiehdokas Harri Harkimo. Kiitos. Olet eduskunnan pienimmän ryhmän Liike Nytin presidenttiehdokas. Mikä on yhden kansanedustajan puolueen puheenjohtajan motiivina lähteä presidenttikisaan? No, siihen ei tarvitse montaa ehdokasta, kun se on yksi ehdokas, kun on presidenttiehdokas, niin se riittää, kun on yksi. Ja motiivina on tietysti tulla valituksi presidentiksi. Ei muuta motiivia voi olla, kun lähtee tähän kisaan. Ja kun tämä ei välttämättä ole niin kuin puoluekohtainen tämä, että ajatellaan, että kuka on, mihin puolueeseen kuuluu, vaan tämähän on henkilökohtainen. Että tässä ajatellaan, että kuka henkilö on parhaaksi presidentiksi, niin sillä ei ole niin suurta väliä, missä puolueessa on, iso vai pieni puolue. Joo, siellä yllättäjäehdokkaita vuosikymmentä takaa, niin kuin Elisabeth Rehn vuoden 1994 vaaleissa pienen puolueen ehdokkana toisella kierroksella mukana. Mutta vaalisivuillasi sanotaan, että olisi erilainen presidentti. Mikä tekee sinusta erilaisen tai erityisen? No, mä oon eri lähtökohdista lähtenyt tähän, että jos katsotaan noita muita presidenttiehdokkaita, niin suurin osa niistä on ammattipolitiikkoja, jotka on ollut politiikassa koko elämänsä eikä paljon muuta tehnyt. Toiset on ollut yliopistoissa ja tämän tyyppisissä asioissa, mutta kukaan ei ollut yrityselämässä noista. Milloin itsellesi omassa elämässä tuli ensimmäistä kertaa ajatus siitä, että ryhdyn poliitikoksi? No, se oli aika kauan aikaa sitten, että mulla oli kaksi vaimoa, jotka oli politiikassa. Molemmat oli eduskunnassa ja silloin mä en vielä ajatellut sitä, mutta sitten jossain vaiheessa tuli mieleen, kun oli yrityselämässä ollut 40 vuotta, niin sitten mä ajattelin, että jos mä en nyt lähde politiikkaan, niin sitten mä en lähde koskaan. Ja sitten mua pyydettiin niin monta kertaa, mua pyydettiin ennen jokaisia vaaleja, pyydettiin politiikkaan ja sitten mä ajattelin, että tämä on viimeinen hetki lähteä ja mua kiinnosti vaikuttaa yhteiskunnallisiin asioihin. Ja mä oon sitä mieltä, että tällä hetkellä niin Suomen samat puolueet, nämä vanhat puolueet tekee sitä samaa politiikkaa ja Suomi on uppoamassa yhä syvemmälle ja syvemmälle. Ja jossain vaiheessa se muutos tulee, että jos mä en saa sitä aikaiseksi, niin joku muu sen saa. Koska näinhän ei voi jatkua, että me velkaannutaan ja upotaan koko ajan syvemmälle. Ihmiset ei saa hoitoa ja ei pääse lääkäriin. Sote on huonossa jamassa, koulutus on huonossa jamassa, velkaantuminen on huonossa jamassa. Täällä ei oikein ole mikään kunnossa täällä Suomessa ja siksi tarvittaisiin muutosta. No, presidentinvaalien yhteydessä puhutaan paitsi politiikasta ja puolueista, niin myös siitä, että kyse on arvojohtajuudesta. Mitä ajattelet, onko presidentin tehtävä kansakunnan arvojohtajan tehtävä? No, presidentin kuuluu ottaa kantaa semmoisia asioita, joita hän pitää tärkeänä, jotka liittyy arvojohtajuuteen ja hänen pitää esimerkillään kertoa niitä asioita ja antaa neuvoja ja olla mukana yhteiskunnallisessa keskustelussa. Ne semmoiset asiat, jotka hän kokee tärkeiksi. Omalla kohdallasi, mitkä ovat kolme tärkeintä arvoa, jotka ohjaavat päätöksentekoasi politiikassa? No, arvo on vähän semmoinen klisee juttu, että onko se uskonto, isänmaa ja kaikki tämmöiset. Niin nehän kaikilla... Arvotentissä tänään ollaan. Niin, no, mutta arvotentissä ollaan, mutta nehän kaikilla varmaan ainakin mulla ne on ollut koko mun elämäni ja ne on kasvatuksesta asti tullut, että sä kunnioitat näitä asioita ja sä kuulut kirkkoon ja sä kunnioitat Suomea ja sä isänmaata ja kaikki tämä asia on ihan selvää, mutta ehkä tämä arvojohtajuus enemmän niin kuin on sitten, että pitäisi talouteen ottaa kantaa ja pitäisi ottaa koulutukseen kantaa ja ilmastonmuutos, joka on tosi tärkeä asia, niin siihen pitäisi. Niin niitä on niin paljon niitä asioita, mitkä liittyy arvojohtajuuteen. Sanoit, että kasvatuksella oli arvojen suhteen suuri merkitys. Mitkä asiat tai minkälaiset seikat tapahtumat ovat oman elämäsi aikana erityisellä tavalla vaikuttaneet omien arvojesi kehittymiseen?
No kyllä ne vaikuttaa, siis kun sä synnyt, minkälaiseen perheeseen sä synnyt, minkälainen isä ja minkälainen äiti sulla on, miten ne kasvattaa sut, niin kyllä se vaikuttaa. Niin kuin, sehän vaikuttaa ihan selvästi siihen, että minkälainen ihminen susta tulee myös, että siihen kiinnittää vähän liian vähän huomiota tänä päivänä, että kyllä vanhempien asia olisi ottaa kantaa enemmän siihen, mitä lapset tekee ja seurata lapsia ja katsoa, missä ne pyörii ja mitä ne tekee. Että, ja asettaa rajat heille, koska lapset tuntee itsensä turvalliseksi, jos heillä on asetettu rajat ja he tietää, mitä ne voi tehdä ja mitä he ei voi tehdä. Ja tämä muokkaa siitä ihmisestä sitten jonkunnäköisen. Jos sillä on nämä rajat ja sitä on kasvatettu ja se vaikuttaa siihen loppuelämään ja se muokkaa sitten, että mitä sä lähdet opiskelemaan ja miten sä kunnioitat ihmisiä ja sitten miten sä kasvatat suomia lapsia, niin se muokkaa sitäkin. Eli enemmän vastuuta sinne perheiden suuntaan nimenomaan. No kyllä, perheille pitäisi olla enemmän vastuuta, että kouluhan ei voi kantaa sitä vastuuta ja ei paljon muita ole kuin perhe tai koulu, kun ne on nuoria. No nyt kun tässä tänään arvoista puhutaan, niin voitko antaa esimerkin sellaisesta tilanteesta, jossa olet joutunut tekemään joku kompromissin arvojesi suhteen jonkin poliittisen päätöksen vuoksi? No niitä on ollut paljon, tulee tyyppiä niitä on paljon semmoisia asioita, joissa sä joudut miettimään, että näissä arvoissa, että mitä sä äänestät. Tämä seksuaalilaki, joka tuli justiin, niin siinähän joutui niin kuin miettimään, että mitä siinä äänestää. Ja äänestyspäätöksesi oli? Mä olin vastaan sitä, mutta siinähän joutuu tämän tyyppisissä homoavioliitossa ja kaikissa tämmöisissä joutuu päättää, että miten sä äänestät. Ja silloin ne arvot tulee ehkä esille eniten. Et mä en usko, että presidenttiehdokkailla on kauhean, no joitain siellä on, jolloin eri arvot, mutta kyllähän tämä tulee olemaan se, johon tullaan kiinnittää huomiota sitten, kun mennään pidemmälle tähän presidentinvaaleihin, näet mitkä näiden ihmisten arvot on, jotka on ehdokkaina. No nostit itse esiin tämän seksuaalivähemmistöjen kysymyksen, niin kysynpä tässä, että kuinka monta sukupuolta meillä tässä maassa on tai ihmiskunnassa? No näähän on mun mielestä pelon kaksi. Kuka mielestäsi on ollut Suomen tähän astisista tasavallan presidenteistä paras ja mistä syystä? No Sauli Niinistö on ollut paras. Se on ohjannut meidät NATOon ja silloin kauhean kansansuosio, eli se on toiminut niin kuin kansa on halunnut. Ja mä haluankin korostaa sitä, että mä haluan jatkaa sitä Niinistön linjaa samalla tavalla, että sitä linjaa, mitä tämän hetken presidentti on tehnyt, niin kuin mä puhunkin niin kuin Niinistö Arkimo-linjasta, että se jatkuisi samanlaisena, koska kansa on ilmoittanut, että tämä on se oikea, niin eihän tässä lähdetä mitään yrityssaneerausta tekemään, vaan tässä lähdetään jatkamaan sitä hyvää linjaa, mitä on tehty aikaisemmin Siksi pidän Niinistöä parhaana presidenttiä. Niin olet ollut itse myös tekemässä ja rakentamassa Niinistön presidentinvaalikampanjaa, mutta mitä itse tekisit eri tavalla presidenttinä kuin mitä Niinistö on tehnyt? No mä ottaisin ehkä kantaa enemmän asioihin. Nythän hän ottaa kantaa silleen kryptisesti aina, ettei koskaan oikein tiedä mitä se sanoo. Niin vähän koivistomaisuutta. Niin, mä ottaisin enemmän selkeästi kantaa. Ja sit mä haluaisin olla lähempänä kansaa, että mä haluaisin tavata ihmisiä ja kuunnella ihmisiä, mikä meidän puolueenkin ideologiaan kuuluu tai ideologiaan tai tapaan tehdä päätöksiä, että olisi mukavampi kuulla ihmisiä enemmän ja käydä kiertää Suomea ehkä enemmän ja tavata. Ja sitten olisi joku semmoinen foorumi, missä ihmiset voisivat keskustella presidenttiaiheesta. No hyvä, tässä tänään pääset ottamaan kantaa. Puhutaan seuraavaksi vähän yhteiskunnan tilasta. Joo. Presidentin vaalitentti. Harri Harkimo, millaisena sinä pidät yhteiskunnallisen keskustelun tilaa tällä hetkellä? Onko Suomi polarisoitumassa vähän samaan tapaan kuin mitä näemme Yhdysvalloissa tapahtuvan? Kyllä me ollaan niin kuin vastakkainasetteluhan tulee enemmän. On tullut viime aikoina enemmän. Ja tämä kieli on koventunut aika paljon niin kuin
siinä mielessä, mutta ja mä uskon, että presidentillä voi olla iso rooli siinä yhdistävämällä kansaa. Ja miten se tapahtuisi? Mitä tekisit noin niin kuin konkreettisesti? No konkreettisesti tietysti niillä mielipiteillä ja niillä tavoilla, millä tavalla sä niin kuin sä voisit kutsua ihmisiä koolle, nyt järjestetään Naantali-keskustelut, jotka on ihan, tai presidentti järjestää keskustelu, se on enemmän niin kuin erilaista politiikkaa, mutta voisi järjestää semmoiset keskustelut, missä mietittäisiin, missä olisi kaikki puolueet mukana, missä mietittäisiin, että miten me saadaan tämä vastakkainasettelu loppumaan. Koska meidän ongelmahan on se, että tässä maassa tehdään aina päätöksiä vaan niin kuin oman kannan ja oman kannattajien mukaan, kun pitäisi tehdä Suomelle päätöksiä ja pitäisi saada esimerkiksi enemmän niin, että puolueet tekisi päätöksiä Suomen kannalta, eikä pelkästään oman puolueensa. Ja tämä on mennyt aika huonoksi tämä keskustelu, ja nythän tämä kärjistyy totaalisesti. Nyt meillä on niin kuin oikeistohallitus, jossa vastassa on vasemmisto, oppositio ja sitten vielä ammattiyhdistysliikkeet. Niin Liike Nyt on ainakin yrittänyt siinä välissä olla ja tehdä semmoista politiikkaa, joka on niin kuin, että ottaa ne hyvät asiat hallitusohjelmassa ja sitten miettiä, mitkä olisi ne kehityspolut siihen muualla, mutta ei vastakkainasettelua. No niin, hyvin asioihin. Menen sitä kautta tähän kysymykseen, että olit mukana rahoittamassa Alfa TV-hanketta, joka päättyi konkurssiin. Koitko kanavalinjausten edustavan omaa arvomaailmaasi? No en mä ajatellut niitä kanavan arvomaailmoja niin paljon, että mä olin tekemässä siellä ohjelmaa. Että se rahoitus oli ihan erikseen. Mä en koskaan istunut siellä päättävissä elimissä. Että en mä ajatellut sitä silleen, mutta ei kai ne arvomaailmat kauheasti poikkea niistä mun arvomaailmoista. Mutta se nyt ei ollut syy, miksi mä tein ohjelmaa siellä. Syy oli? Miksi teit? Ohjelma mä tykkään tehdä. Keskusteluohjelmia, se oli hyvä foorumi ja mä oon tehnyt Maikkarille niitä, mä oon tehnyt Vitoselle niitä, niin miksi mä en pystynyt Alfa TVlle tekemään ja mä saan aika vapaat kädet siellä. No, mainitsit äsken, kuinka kaipaat vähän kommunikointia, ajatusten vaihtoa yli puolueen rajojen ikään kuin moniäänisyyttä, niin minkälaista moniäänisyyttä Suomen mielestäsi nyt tarvitaan? No ehkä tarvittaisiin enemmän semmoista sovittelevaa moniäänisyyttä, että ymmärrettäisiin enemmän toisten näkökuntoja. Nyt lähdetään aina siinä vastakkainasettelussa, että yritetään niin kuin dissata se toinen ja yrittää tuoda se toinen huonoon valoon. Että pitäisi ehkä olla enemmän semmoista, että puhuttaisiin enemmän faktoista ja keskustella asiapohjaisesti, että jos puhutaan sotesta esimerkiksi tai koulutuksesta tai jostain, niin se ei menisi siihen toiseen haukkumiseen. Suomessa on tapana niin, että haukutaan aina edellistä hallitusta. Tämä hallitus ei pysty tekemään mitään, kun edellinen hallitus on muninnut. Ja nyt pitäisi tehdä kuitenkin rakentavia ehdotuksia ja saada niin kuin paremmin se mielipide yhteen, eikä niin paljon semmoista haukkumista, joka ei kuitenkaan perustu mihinkään faktaan eikä johda mihinkään. Miten itse näet, pitäisikö teidän poliitikkojen olla esimerkkinä tällaisesta sovittelevasta lähestymistavasta, paremmin kuin tällä hetkellä? Pitäisi varmaan olla, mutta se on aika vaikea tällä hetkellä, kun ääripäät on niin kaukana toisistaan. Ja sehän kuvaa tätä tämän päivän politiikkaa ja media on myös syyllinen siihen vähän, että nekin tykkää nostaa uutisaiheeksi semmoiset. Joo, että sä saa niin uutista periaatteessa, jos ei sulla ole kauheita vastakkainasettelua siinä. Ja kyllä se on koko tämän henki, tämän päivän keskustelun henki on liian aggressiivinen. Puhutaan seuraavaksi vähän kansainvälisistä suhteista, kansainvälisen politiikan arvokysymyksistä. Mennään siihen teemaan. Presidentin vaalitentti. Harri Harkimon kampanjasivullasi on iskulause Suomi ensin. Miten suhtaudut maahanmuuttoon, monikulttuurisuuteen ja kansainvälisyyteen?
Kansainvälisyys on tietysti tärkeä asia ja mä kannatan tietysti EU:ta, koska kaupan teko ja kaikki perustuu siihen, että meillä ei ole tullirajoja ja vapaa kauppa, se on mun mielestä, ja vapaa liikkuvuus EU-alueella on erittäin tärkeää. Maahanmuuttoa mä kannatan siinä mielessä, että meidän pitää saada työntekijöitä Suomeen, että meillä loppuu työntekijöitä, kun meillä on syntyvyys alhainen, ettei siinä, mutta sittenhän meillä tulee tämä humanitaarinen maahanmuutto tulee tulevaisuudessa ole iso asia. Että Afrikassa asuu satoja miljoonia ihmisiä jo ilmasto muuttuu ja se lämpenee siellä ja ne tulee Eurooppaan. Että pystyykö Eurooppa sitten tekemään tästä semmoisen kehikon ja sulkee kaikki rajat, että tänne ei pääse kukaan, niin sehän on se on se iso kysymys. Ja jos tänne pääsee joku, niin jaetaanko me tämä taakka keskenämme ja niistä, jotka pääsee, niin nämä on semmoisia. Mitä se pitäisi tehdä? No siihen mulla ei oikein ole vastausta. Se on vaikea kysymys, mutta kyllä meidän pitää, ei me voida ottaa tänne, koska ei ne sovellu tänne. Ja Ruotsin malli on jo näyttänyt, että ei tule muuta kuin ongelmia, jos ottaa. Että ei me voida ottaa tänne muita kuin semmoisia, jotka tulee tekemään töihin. Ja se pitää tarkkaan katsoa, että ne tosiaan tulee tekemään töitä tänne. Maahanmuuttokysymys on paitsi Suomen kansallinen kysymys, myös EU-tason kysymys. Mitä pidät itse tärkeimpänä arvoina Suomen ja Euroopan unionin välisissä suhteissa? No arvot on, siis EU on jakautunut niin moneen arvoon, että ei siellä varmaan yhtään arvoa, semmoista vallitsevaa arvoa, jotka kaikki voisi hyväksyä tietysti. Muuta kuin semmoiset klisee-arvot, että kyllä mä pidän niitä arvoja, niin kuin se miksi me ollaan yleensä EU:ssa on se, että meidän pitää kuulua sinne, se on turvallisuustekijä ensinnäkin, se auttaa meidän taloutta, ja mutta nyt sieltä alkaa jo tulee semmoisia viestejä, jotka ei ole meidän arvojen mukaista, että mun mielestä tänäänkin esimerkiksi suuri valiokunta päätti, mitä kantaa ne ottaa siihen, että saako silakkaa pyytää ensi vuonna Suomessa. Että sehän on ihan käsittämätöntä, että kun ne arvot alkaa tulee sieltä, että miten me hoidetaan metsiä ja miten me hoidetaan maanviljelyä ja miten me hoidetaan meidän vesistöjä, niin silloin se menee mun mielestäni liian pitkälle. Että kyllä meidän pitää pystyä vaikuttamaan niihin arvoihin, mitkä meillä on ja niihin asioihin, joita me halutaan paremmin EU:n sisällä. Nyt me ollaan huonosti tehty. Siksi tulee tämmöisiä pommeja aina välillä. Mikä paras tapa on vaikuttaa niihin arvoihin? Tarkoitan sitä tasapainoilua meidän omia arvojen ja vaikka EU:n tai puhumattakaan, jos mennään EU:n ulkopuolelle, niin mitä pitäisi tehdä? No sehän on siis viime hallituskaudelle esimerkiksi, kun tuli tämä metsistä oleva direktiivi, niin se ongelma oli, että meidän hallitus ei ollut yhtenäinen. Ja siksi ne ei pystynyt vaikuttaa siihen, että kyllä meidän pitää saada yhteiset näkemykset jo hallitusohjelmassa, että me tiedetään, mitkä on ne asiat, mitkä tulee seuraavaksi EU:ssa. Ja sitten meidän pitää tehdä toimenpidesuunnitelma, miten meidän hallitus vaikuttaa niihin. Että ei se voi olla niin, että hallitus miettii sitä asiaa puoli ja sitten se tulee syliin se asia. Eli peräänkuulutat kansallista tämmöistä yhteishenkeä? Ei yhteishenkeä, mutta parempaa vaikuttamista ja parempaa päätöksentekoa ja sitten vaikuttaa niihin oikeisiin ihmisiin. Miten suhtautuisit presidenttinä siihen, jos joku maa pyrkisi vaikuttamaan meidän arvokäsitykseemme ikään kuin tuolta ulkopuolelta? Vastustaisin sitä, että kyllä meidän pitää omia arvojamme kannattaa ja meidän pitää omista arvoistamme itse päättää, että ei EU:lla saa eikä muilla mailla saa olla semmoisia vaikutuksia meille. Vaalikampanjassasi ulkopolitiikkaa linjataan lauseella Suomen on valmistauduttava pärjäämään yksin. Mitä pidät tärkeimpinä arvoina Suomen ja tämmöisen turvallisuuspolitiikan näkökulmasta? No mä tarkoitan sillä sitä enemmän, että Suomen pitää pärjätä yksin on se, että meidän pitää valmistautua siihen, että me myös pärjätään yksin. Se tarkoittaa huoltovarmuutta. Se tarkoittaa sitä, että meillä on lannoitteita, meillä on ruokaa. Meillä on kaikkea sitä, mitä me tarvitaan, jos tulee kriisi Suomeen. Eli koronakriisi oli hyvä esimerkki. Silloinkin meidän piti pärjätä yksin, kun ei pystytty tuomaan kaikkea ulkomailta. Meidän pitää valmistautua siihen, että meillä on maskeja, meillä on väestönsuojia. Tällä tavalla sitten meidän pitää
valmistautua siihen, että meillä on semmoinen armeija, joka pystyy puolustamaan Suomea. Meillä on semmoiset aseet, että se on kokonaispaketti, että meidän pitää valmistautua siihen, että me pärjätään yksin, mutta mehän saadaan myös apua sitten Natosta. Mutta me ei voida koskaan unohtaa sitä, että jos kriisi syttyy, niin Suomen pitää pärjätä yksinkin. Eli resursseja riittävästi rahaa sinne niin, puolelle. Niin. Otit tuon ilmastonmuutosasian esiin tässä lähetyksessä jokin aika sitten ja näet sen siis suurimpana uhkana maapallolle. Millaiseksi arvioit Suomen roolin ja toisaalta vastuun tällaisissa globaaleissa kriiseissä, kuten ilmastonmuutos? No siitä puhutaan aina paljon, että Suomelle ei ole minkäännäköistä, että se mitä me tehdään täällä, niin sille ei ole mitään merkitystä, jos kiinalaiset ei ala niin kuin tekee niitä omia asioita. Sehän pitää tietysti paikkansa. Mutta jos me ajatellaan, että meillä on 10 tai 20 Suomen kokosta maata, jotka ei tee mitään siksi, että Kiina ei tee, niin silloinhan tämä ei vie eteenpäin. Et meidän pitää tehdä samoja asioita, meidän pitää olla siellä kärjessä, meidän pitää näyttää esimerkkiä, meidän pitää kehittää tätä teknologiaa, jota me voidaan sitten myydä. Meidän pitää olla kaikesta se edelläkävijä, koska se on taloudellisestikin tärkeä. Ja sitten on toinen asia, että koko sijoittajamaailma niin kun katsoo sitä, että miten vastuullisia me ollaan ja eihän semmoisiin yrityksiin elään sijoiteta, jotka ei ole vastuullisia. Että tämä on semmoinen kokonaispaketti, että ei se ole vaan kiinni siitä, että me ei kannata tehdä mitään, koska Kiina ei tee. Että kyllä meidän pitää se meidän oma polku saada ja meidän pitää olla edelläkävijöitä. Ja kyllä me nyt viime kesänä huomattiin, kun joka paikassa paloi ympäri Eurooppaa, että kai tämä ilmasto nyt jotenkin on muuttunut, että se on ihan turha tulla selittää, että se ei ole muuttunut. Ainakaan mä en usko, että kukaan semmoista enää pystyy sanomaan. Ja siinä meidän pitää olla edelläkävijä ja näyttää tietä ja silloin me pystytään antamaan muillekin esimerkkejä. No niin, tämä tuli selväksi painavia sanoja. Puhutaan seuraavaksi hiukan uskonnonvapaudesta ja Suomen kristillisestä kulttuuriperinteestä. Presidentin vaalitentti. Harri Harkimo, miten suhtaudut Suomen evankelis-luterilaisen kirkon asemaan valtiossa ja sen rooliin yhteiskunnallisena vaikuttajana? No mä kuulun kirkkoon ja on aina kuulunut ja kirkolla on aina se oma roolinsa kuitenkin ollut aina ja mä toivon, että se pysyy samanlaisena, että siinä on jonkunnäköinen kasvatuksellinen rooli ja siinä on, että ihmiset kuuluu kirkkoon, niin mä tietysti kannatan sitä. Miten kunnioitat uskonnon vapautta ja uskonnollista monimuotoisuutta Suomessa ja toisaalta maailmalla? No mä oon sitä mieltä, että jokainen saa uskoa siihen, mitä se haluaa. Et en mä halua kertoa, mitä niiden pitää uskoa. Ootko positiivisen vai negatiivisen uskonnonvapauden kannattaja? Eli tulisiko ihmisellä olla vapaus ilmaista uskoaan esimerkiksi työpaikoilla ulkoisiin tunnusmerkeihin? Ei mun mielestä. Että ne työpaikat on sitten ihan erikseen. Että tätä uskontoa voi omat, kaikki voi ilmaista omaa uskontoa, mutta sitä ei pitäisi sotkea niin kuin muihin asioihin. Miten presidenttinä huomioisit tämmöisen kristillisen historiaperinnön ja kulttuurin merkityksen maamme nykyhetkessä? No sehän on automaattinen. Se, miten, en mä tiedä, pitääkö sitä mitenkään huomioida. Se on meidän historiassa ja se tulee sieltä, että se tulee ihan itsestään, että kaikki ne rituaalit ja kaikki se, mitä tapahtuu ja siis mitä Suomessa on tällä hetkelläkin, niin ne pitää huomioida ja niitä pitää tuoda esille, mutta en mä näe sitä, että siinä pitäisi tehdä mitään erikoista, koska se kuuluu meidän joka päivään. Hyvä. Nostan esiin yhden käytännön esimerkin. Sauli Niinistö on päättänyt uuden vuoden puheensa toivottamalla kansalaisille Jumalan siunausta. Mitkä presidentti Jallis Harkimon sanat olisivat, kun päättäisit tasavallan presidenttinä puheesi? Eli samalla linjalla jatkettaisiin. Mä just sanoin, että Harkimo Niinistön linja. Pystytkö nimeämään vaikeimman, puhuttelevimman tai tällaisen hienoimman raamatun kohdan? Löytyisikö sellaista? No en mä lähde niitä niinku erityisesti, niinku, mikä on parempi ja mikä on huonompi, että enkä mä osaa raamattu ulkoa, se pitää myöntää kyllä, että sen verran, en mä niin paljon sitä ole lukenut, että kyllähän mun raamatun
niin kuin tuntemus perustuu jouluihin ja pääsiäisiin ja tämän tyyppisiin juhlapyhiin, niin se, koska mä käyn kirkossa jouluna ja tällainen, niin se keskittyy siihen, että muuten mä Raamattu osaa ulkoa, enkä mä joitain tietysti voisi ajatella niin kuin joulun alla olevia asioita, kun me luetaan kotona aina evankeliumi jouluaattona, joku lapsista lukee sen, niin nehän on ne tärkeimmät sanat mulla ainakin ollut aina. Tulihan se Raamattukohtakin sieltä jouluevankeliumi. Joo. Puhutaan seuraavaksi hieman Harri Jallis-Harkimon henkilöstä ja persoonasta. Presidentin vaalitentti. Olet julkisuudessa korostanut ja tässäkin lähetyksessä perheen merkitystä elämässäsi jo kotikasvatuksessa. Pystytkö pitämään työ- ja perheasiat erillään? Mitä se tarkoittaa? Niin, kysyn sinulta. Onko se samaa vyyhtiä vai? On se samaa vyyhtiä. Mä oon tehnyt paljon töitä, niin kuin Leena, mun ex-vaimo, oli töissä tuolla Jokereissa toimitusjohtajana ja mä oon Jollen kanssa tehnyt yhteisesti töitä ja mä oon Leo ollut mukana mun kampanjoissa, että en mä ole koskaan miettinyt edes tota asiaa, että aina kun on löytynyt semmoinen, että molemmat haluaa olla mukana, niin sellainen on aina tehty. Niin otit lapsesi esille tässä. Poikasi Joel on kuvaillut sinua sanalla herkkis. Missä herkkä puoli elämässäsi erityisesti näkyy? No kyllä se nyt näkyy kaikissa puolissa. Että se on tietysti, kun susta annetaan semmoinen kuva, että sä oot liikemies, niin silloinhan tulee semmoinen kuva, että sä oot tosi kova ja sä oot kova päättämään. Ja sitten kun sä oot vielä TV-ssä diilissä ja sanat potkuja, niin susta tulee vielä kovempi kuva siitä, että kun ne ihmiset ei ymmärrä, että se on TV-ohjelma ja se tehdään viihteeksi, niin sitten se toinen puoli jää niin kuin pois, jota ihminen ei välttämättä halua, jota ei tuu näytettyä, koska harvoin on semmoisia tapauksia. Mutta kyllä mä nyt esimerkiksi viime lauantaina puhuin semmoisesta asiasta, joka on ollut tosi herkkä aihe mulle, joka on koulukiusaaminen ja Tosielämäni biisiohjelmassa, että joka on ollut mulle tärkeä ja joka herkistää mut joka kerta, kun mä juttelen siitä, koska se on tuottanut paljon tuskaa meidän perheelle ja meidän pojille. On paljon semmoisia asioita ja totta kai sitä herkistyy niin kuin määrätyissä asioissa, mutta ehkä sitä ei silleen tuotu esille. Sä et tuo sitä esille niin kuin julkisuudessa, koska ei ole semmoista foorumia. Meillä on semmoista herkkis TV-ohjelmaa esimerkiksi, missä saa itkeä ja saa kertoa juttuja, vaan sun saat sankari aina kaikissa ohjelmissa, saat selviytyä, saat viidakon tähtenä ja saat kaikkea muuta, mutta herkkisohjelmaa ei ole vielä keksitty. No niin, miten toivoisit median suhtautuvan julkisuuden valokeilassa oleviin poliitikkoihin? Tässä ehkä tekee mieli ottaa vaikka nyt sitten Sanna Marin esimerkiksi. No joo, no. Siis tässähän niin kuin kärjistä, tämähän on samantyyppinen, että nythän puhutaan siitä, että hän on lentänyt niin paljon ja hän on Mersun takapenkillä ja hän on sosiaalidemokraatti. Tietysti nehän on niin kuin, hän tekee ehkä eri lailla kuin hänen arvonsa, mutta jos me nyt otetaan tämä politiikka pois tästä hänestä, niin hän on kuitenkin ollut semmoinen, joka voisi, niin kuin Suomi voisi hyödyntää häntä, että hän voisi tuoda Suomea esille maailmalla, jos ei aina etsitä niitä negatiivisia asioita, vaan katsotaan sitä positiivista. Niin mun mielestä Suomen joku vientisäätiö kannattaisi hyödyntää häntä, koska hän pystyisi avaamaan ovia ja hän tuo Suomen mainetta ja Suomen tunnettavuutta esille maailmalla. Ja Mersu muuten tähän Radio Denkin pihan tai kadun varten ilmestyy, kun Jallis Harkimo tuli tänne tähän tenttiin paikan päälle. Ajatko itse vai olitko takapenkillä? Itse ajan aina. Lopuksi vielä pieni lyhyt kompakti osio, tällainen sana-assosiaatioleikki. Täältä luettelen muutaman sanan. Toivon, että vastat hyvin lyhyesti tai ehkä yhdellä sanalla, mitä ensimmäisenä tulee mieleen. Sisu. Suomalainen. Purjehdus. Elämäntapa. Jokerit. Taakse jäänyttä elämää. NATO. Tulevaisuutta. Raamattu. On jollain tavalla aina
mukana, mutta ei aina tajua, mitä se tarkoittaa. Suora kansanvaali. Demokratia. Kai Kortelainen kiittää ja kuittaa. Kiitos tentistä presidenttiehdokas Harri Harkimo. Kiitos. Presidentin vaalitentti.